Viennin parissa katsotaan juttu Sloveniasta, vähän erilaista vientiä, nimittäin laitonta asekauppaa, ja Suomellakin on siinä pieni osuus. Slovenialainen toimittaja Blas Zaga on kirjoittanut kollegansa Matej Surkin kanssa 90-luvun alun Jugoslavian hajoamissotien asekaupoista kolmiosaisen kirjasarjan. Lähdimme paikalle, kun kirjan viimeinen osa pari viikkoa sitten julkaistiin Sloveniassa. Julkistamistilaisuudessa ihmeteltiin, ettei kirjasarja ole herättänyt juuri lainkaan huomiota, vaikka siinä esitetään raskaita syytöksiä. Pred slabim letom, kun smo prvič predstavili prvo knjigo, se začela tiskovna konferenca z ugotovitvijo, da sta pravzaprav avtorja pravzaprav nekako junaka, ker sta se upala to temo odpreti. Zdaj se je pokazalo, da seveda res ne bo sta samo avtor junaka, ampak mogli bomo junaki tudi tisti, ki knjige upamo to knjigo brati. Mistä oikein on kyse? Miksi tällaisesta kirjasta on niin vaikea puhua Sloveniassa? We obtained access to more than 6,000 declassified official documents. These are original documents, these are cargo manifests, these are export licenses, police and intelligence service cables, diplomatic cables. This is actually a printed database of road transport of arms from Slovenia to Croatia and Bosnia. Mm-hmm. It is more than 200 events on different days. We actually collected all the data from official documents into this database to get a picture. Kroatian ja varsinkin Bosnia-Herzegovinan kohtalosta käytiin vuosia veristä sotaa, jossa kuoli yli 100 000 ihmistä. YK julisti jo vuonna 1991 koko alueelle aseiden vientikiellon. Slovenialaistoimittajien kirjan mukaan Slovenian puolustusministeriö ja silloinen puolustusministeri Janez Janša olivat kuitenkin keskeisesti mukana asekaupassa alueelle. Samainen Janez Janša on Slovenian nykyinen pääministeri. Kuvio alkoi selvitä, kun toimittajat alkoivat tehdä yhteistyötä kroatialaisen toimittajan Saša Legovicin kanssa. We joined documents from Ministry of Defense of Slovenia and Ministry of Finance from Croatia. Improve how cash for weapons. But if you have just documents, for example, from Croatia, you don't know what's going on because it's just name of the guy and permit that you can get or that the guy can get $1 million, not for nothing. We don't know why. Here it is a good example. So Josip Vukina received $1 million in cash. Mm-hmm. Mm-hmm. It is dated 8th February 1992. Mm-hmm. A day before, Janez Janša signed that two trucks, we have numbers here, should be sold to Croatia and Josip Vukina. Name. We found that usually a single event left a lot of documents. Janša. These were all Janša. Dozens of export lines. Janša, minister. These are all export licenses. Yes, export and for weapons. Yes, during the United Nations arms embargo. Janša. This is for Bosnia, for example. Mutta toimittajien mukaan asiakirjat osoittavat, että kyse ei ollut vain YK:n pakotteiden vastaisesta asekaupasta. He väittävät, että suurin osa asekaupasta saaduista rahoista katosi. Puolustusministeriössä tehty sisäinen tarkastus osoittaa hämmentäviä lukuja. Report number one, these are the number which Janša presented that these quantities have been sold by under his command. Mm-hmm. And this report two shows the real numbers, which are quite higher. For example, assault rifle, Janša said 10,509, but in reality they sold 24,000. Okay, so Janša admitted in the report that they had sold. Yes. Okay. And these are the minimal prices. Mm-hmm. At the end, it's for around 40 million, 38 million. But they wrote inside that here,
the real prices have been 100% higher, so the earning actually is not 38 million Deutsche Mark, but 76. What happened to this 40 million or 38 million or 76 million? What is it? Nobody knows. Right. The money disappeared. Parliamentary inquiry found that only 10,000 Deutsche Marks was officially income of the budget. Wow. Testimonies of military intelligence officials reveal that in headquarters of this military service, they collected at least 60 million Deutsche Marks in cash. They received this money from Croatian and Bosnian customers, and then every trace of this money disappeared. But what is maybe important, these are testimonies given in criminal procedures and in parliamentary inquiry, so they are given under oath, what makes even greater importance. Entinen poliisi Drago Kos johti 90-luvun puolivälissä poliiseista ja tiedustelupalvelusta koostettua viranomaisryhmää, joka tutki asekauppoja. We got very concrete information on the number of bank accounts where the money from this trafficking was brought in cash. Millions and millions of then German marks and US dollars. And we submitted the information to the prosecution service asking them to require from the judiciary to ask in the framework of international mutual legal assistance to open the accounts to see who was putting in the money, who was taking out the money. They didn't do it. We did it four or five times. They didn't do it. So basically the prosecution stopped the investigation. Blas Zagan ja Matej Zurkin kirjasarjan kolmannen osan nimi on Jälkien peittely. But third is focus how they manage to prevent police investigation, how they influence prosecutors, how they halted parliamentary inquiries, and how actually they managed to damage Slovene judicial system, judicial branch of power, and corrupt them. Slovenian parlamentin aulassa on komea Jugoslavian aikainen maalaus, joka esittelee maan rajua historiaa. Parlamentti on aloittanut asekaupoista jo kolme parlamentaarista tutkimuskomissiota, mutta niiden kaikkien toiminta on lopulta keskeytetty. First in 1993, and it was halted after head of parliamentary inquiry, Zoran Madon, received serious threat that his little daughter will be spilled by hydrochloric acid. And the third parliamentary inquiry was actually opened because of a Patria. Patria arms deal, and it was quickly widened to arms smuggling, and also this inquiry never finished its work. So. Viime syksystä asti slovenialainen tuomioistuin on käsitellyt niin sanottua Patria-juttua. Korruptiosta syytettynä on viisi miestä, joista yksi on Slovenian pääministeri Janez Janša. Juttu liittyy kauppaan, jossa Slovenia päätti vuonna 2006 ostaa miehistön kuljetusvaunuja suomalaiselta Patrialta. Myös Itävallassa juttu on oikeudessa. Suomessa tapauksen esitutkinta on päättymässä lähiaikoina. Las Zagan mukaan Patrian lahjusskandaali ja 90-luvun alun asekaupat liittyvät toisiinsa, koska molemmissa on kyse samoista henkilöistä. Janez Janša nousi uudestaan Slovenian pääministeriksi tämän vuoden helmikuussa. Eräs uuden hallituksen ensimmäisistä päätöksistä oli siirtää maan syyttäjälaitos oikeusministeriön alaisuudesta sisäministeriön alaisuuteen. So this is clearly an attempt of this political party to control the prosecution service and to limit the damage, if there will be any damage at all at the end of this proceedings. Vaikka kirjan ensimmäisiä osia on myyty tuhansia kappaleita, media on ollut niistä varsin vaitona. I think that I just got information that one of the main newspaper daily of Southern Region has cancelled the interview with the both authors and my statement as well. Obviously, the owners of magazines are afraid of those who power possess now. Tällaisen kirjan julkaisun luulisi olevan suuri mediatapahtuma, mutta väkeä on yllättävän vähän. Äkkiä julkaisutilaisuus sähköistyy, kun vanha mies yleisöstä pyytää puheenvuoron. Jes on Jože Zagožen, ki sem bil v času od oktobra leta
91 do 94 direktor uprave za logistiko Ministrstva za obrambo Republike Slovenije. Jaz sem tudi tisti Jože Zagožen, ki je eden od obtoženih v aferi Patria. Jose Zagožen vakuuttaa olevansa täysin viaton sekä laittomaan asemyyntiin että Patria-epäilyihin. Zdaj pa sledi vaša knjiga in Patria in to, in jaz sem zločinc, in potem me vpraša tam mama vso sozna, zakaj ste se pa streljali tam na ministrstvu, a se res ti to pokradil? To so medijski... In to ni zmišljotina. To ni nekaj, kar sva se midva zmislila, kar sva nekaj, ne vem, vzela iz zraka, da bi škodovala nekomu. To so pač fakti bruti, to so dejstva. A-Studio pyysi Slovenian pääministeri Janez Janšalta haastattelua kyseisen kirjan väitteistä. Vastauksessaan pääministerin kanslia viittasi Yleisradion aikaisempaan ohjelmaan, emmekä saaneet haastattelua. Ljubljanan alioikeus määräsi viime joulukuussa Ylen maksamaan Janšalle vahingon korvauksia MOT:n Patria-ohjelmasta. Yleisradio on valittanut tuomiosta.